Mutta mä voisin nyt avata nämä juhlat itse asiassa omalla näyttelylläni, joka olisi nyt tuolla galleriassa. Siellä seuraisi myös puheen ja siellä on boolia ja nyrjähtäneitä teoksia. Olkaa hyvä. Johanna, mä yritän tota Johanna, kun on taiteilija, niin kyllä. Näkeekö kaikki nyt Johanna? Näkeekö kaikki nyt Johanna? Kysymys tässä, eli Johannan näyttelystä arkisia nyrjähdyksiä. Tässä on ollut kauhean hälleli nyt tämän kirjan tiimolta, ja yksi toimittaja kysyi multa, että okei, no mitä sitten, jos tämmöisiä yhteisöjä syntyy? Mä keksiä, ja tota, sitten mä vaan vastasin, että siitä syntyy niin kuin näitä, että siitä syntyy kaikenlaisia kulttuuritapahtumia, taidenäyttelyjä, arkisia keksintöjä ja kaikkea sellaista. Ja jotenkin niin kuin, silloin kun me jouduttiin keväällä lähtemään täältä, niin me just puhuttiin Johannan ja Matin ja kaikkien kanssa kysyttiin, että mitä se oli merkinnyt tavallaan tuo Annikin kylä meille. Kaikki puhuu just siitä, että miten se oli, että kun tuntee itsensä niin läpikotaisen hyväksytyksi ja rakastetuksi, niin sitten tulee tilaa tavallaan ruveta ilmaisemaan sitä, kuka itse on. Ja tässä nyt sitten on meillä yksi ilmaisu siitä, eli Johanna on nyt sitten tällainen. Että on Johannan laatu, me ollaan paljon puhuttu just täältä niin ominaislaadun niin kuin esiin nostamisesta ja tietynlaisen jokaisen synnynnäisen nerouden niin kuin esiin tuomisesta. Toi Johannan laatu mun mielestä on just sellaista hirveän dynaamista ja ekspressiivistä ja semmoisia niin yleisiä odotuksia ja jopa yleisiä käsitteitä jotenkin uudelleen ajattelevaa ja kyseenalaistavaa sillä tavalla. Ja mun mielestä nämä Johannan stripit on niin kuin hyvä esimerkki siitä semmoisesta ajattelusta. Sen lisäksi mä kyllä aina rakastan tuota huolestavasti tuota Johannaa, se on niin ihana. Näillä sanoilla tämä näyttely olkoon nyt avattu. Haluatko itse sanoa jotakin? Niin, siis näitten oikein synnystä. Niin, no en kyllä halua. Tulkinta syntyköön katsojassa ja hänen mielessään. Mutta musta on mukavaa, että täällä olette näin sankon joukoin tänne tulleet. Kiitos siitä. Ei mukaan muut, oikein hauskaa iltaa. Kolmen kertaa eläke on ollut. Niin, ja rakastan tietysti myös Meriä. Ja aika monia muitakin teistä. Eläköön! Aasi tulee tosi helposti tosta yrittää. Joo, täällä on tota mukea. Sitä mukea. Aika mukea. Pitää sitä auki, jos joku haluaa tulla katsomaan. Ne äiti ainakin sanoo, että kyllä niin on tullut. Voi vaan soittaa mulle, niin mä voisin täällä päälle sun katsomaan. Ei haluta, ei ole sellainen, että se täällä vaan.